Ja mä oon aloittanut itse sirkusharrastuksen 7-vuotiaana. Siitä on jo aika monta vuotta aikaa. Ja mulla on ollut ihan perinteisiä ohjelajia ja yksipyöräinen ja vanne. Mutta sitten nykyään tällä hetkellä myös taikuus ja pari akrobatia. Ja on opiskellut sirkuspedagogiset opinnot sosiaalisen sirkuksen ohjaajaksi, vauvasirkusohjaajaksi ja myös käynyt paljon erilaisia täydennyskursseja ja ohjannut monissa eri sirkuskouluissa, lähtöisin Lahdesta, mutta asun sitten täällä Hyvinkäällä. Minä tulin Hakasirkukseen 2010, silleen vähän niin kuin halusin harrastelemaan, mutta silloin ei ollut aikuisten ryhmää vielä. Ja sitä aika nopeasti päädyin ohjaamaan. Ja siitä on nyt se 7 vuotta suurin piirtein. Ohjannut erilaisia ryhmiä, aloittanut kirppusirkuksen, joka toimii nykyään perhesirkuksena. Ohjannut välineryhmissä yksi pyörästä ja sitten muissa ikäryhmissä. Tällä hetkellä ohjaan karneumeja. Ja olen toiminut toimistossa siellä. Lähetellyt ihmisille sähköpostia ja pistänyt erilaisia toimintoja kasaan. Ja nyt sitten tosiaan tällä hetkellä toimin sitten viikko-ohjaajana. No oli jotenkin semmoinen mukava tulla mukaan. Mulla oli pitkä tauko silloin aikaisemmasta sirkus, että olisi päässyt harrastamaan tai ohjaamaan. Niin kyllä se semmoinen sirkuksen liekki syttyi aika nopeasti siitä kyllä. Ja sit on päässyt katsoa paljon esityksiä, viemään lapsia esiintymään, Hyvinkää sali, isot kokonaisuudet ja sit kaikki ihanat oppilaat, ketä on tavannut tässä vuosien aikana. Sirkustoiminnassa saa olla itsensä ja jokainen saa olla omanlainen ja jokainen voi löytää sen oman juttunsa. Ja vielä näin ohjaajan näkökulmasta on ihan mielettömän upeata tuoda jokaiselle sitä omaa juttua esille ja toivoa, että jokainen saa sieltä sirkuksesta sen oman sirkuksen taikapisaran tai ainakin jonkun semmoisen, se voi olla tosi pienikin juttu, mikä kantaa kuitenkin pitkälle elämälle, koska tässä yhdistyy niin paljon kaikkia erilaisia asioita. Sirkus on kasvanut paljon, on tullut paljon uusia ryhmiä ja se on mahdollistanut uudet tilat, missä ollaan tällä hetkellä. Olen itse aloittanut noissa koululiikuntasaleissa ja nyt ollaan täällä Takomolla. Ja on tullut paljon uusia harrastajia, on tullut paljon uusia ohjaajia ja toiminta on mun mielestä mennyt eteenpäin niin, että me pystytään mahdollistamaan sirkuksen harrastaminen todella hyvällä ja hienolla tavalla. Ohjaajana niin mä menen aina sen ryhmän mukaan. Eli etenkin kun eri ikäisiä ja eri taustaisia oppilaita, niin se ryhmä määrittelee paljon sen sisällön. Eli pyritään hakemaan sieltä kaikille niitä onnistumisia. Ja mun ajatuksena onkin ehkä just tämän, että sirkukseen saa kaikki tulla sellaisena kuin on ja sirkus pystyy tarjoamaan kaikille jotain. Eli mulla on oma taitosirkus, ihan henkilökohtaisesti ikioma sirkus. Ja taitosirkus tarjoaa tunteja, harrastustunteja niin kuin Hakasirkuskin, mutta myös kouluttaa. Ja etenkin varhaiskasvatuksen henkilökuntaa sirkuksen maailmaan. Ja tarjoan myös erilaisia palveluita, tyky- ja tyhytoimintaa. Ja sitten esiinnyn taikurina, eli taikuus on vähän niin kuin toinen ammatti tässä sirkuksessa. Tai ja taika. Ja ilomielin pidän yllä naistaikureiden hyvää mainetta. 30-vuotiaalle Hakasirkukselle paljon onnea. Ja näen, että paljon vuosia on edessä. Ja paljon uusia asioita tulee tapahtumaan ja haluan toivottaa kaikki aktiivisesti mukaan toimintaan.